Noniin. Noniin, ja varmaan kaikille. Noniin. Okei, noniin. Tilakkaa ja tykkää videosta. Sun pitää painaa sitä. Ei, no niin lyö. Tää... Miten mä en voi muistaa tuon... Et ehtinyt sanoa. Painas. Perkele! Hei, en mä pysäyttänyt. Lähe siitä. Paina vielä. Joo, lyö. Suomi! Australia! Voi vitsi. Oh, sori. Et sä voi. Voi. Lähtitkö? Vittu mä vaan. Noniin, oota. Paina sitä kerran. Miksi ei mene sille? Noniin. Oh. Madagaskar. Ei mitä? Se oli Marokko! Mä sekoitin. Eikö se ei saanut lyödä näin? Se oli näin. No niin. Säytä. No niin. What the fuck? Vittu, onks toi natsimerkki? Ai 7 000. No niin, tää on vika. Joo, kanava!